Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä RFSun kanssa. Oot varmaan huomannut, että keskustelu seksistä ja seksuaalisuudesta on yhä enemmän ja enemmän esillä, ja etenkin sosiaalisen median myötä näistä asioista puhuminen on helpottunut. Ja nämä on ehdottomasti semmosia juttuja, joista pitääkin puhua, ja on hyvä, että niistä puhutaan, mutta silti vähän tuntuu siltä, että äijät ei puhu. Ehkä mun kaltaisen miehen, tai no, pojan on vähän vaikea samaistua siihen, jos joku mimmi puhuu omista kokemuksistaan jollain videolla. Ja musta vähän tuntuu, että se olisi pikkasen outoa kuunnella, jos kaksi äijää tekisi podcastin, missä ne keskustelisi omista kokemuksistaan seksin parissa. Tai ei sen pitäisi olla ainakaan outoa. Nuoruudessa, niin kuin mä olisin tosi vanha, keskustelu tästä aiheesta oli tasoa höhö, meks panee, hä, äijä on kyllä äijä. Hei, mennäänkö kauppaan ostaa kortsuja, mennään sen jälkeen kikattelemaan metsää. Mitä me tehtiin niitä kortsuja siellä? Puhalletin ilmapalloja. Ja välillä tuntuu, että mä oon vieläkin sisimmässä, niin se pikkupoika. Herran jestas, mä en pysty edes katsomaan TV-sarjoja, missä on joku intensiivinen kohtaus ilman, että mun tulee jotenkin vaikea olo siitä. Ja mä en tiedä myöskään, että mitenkä muut ihmiset käsittelee tämmösiä asioita kaveriporukoissaan vai käsitteleekö ne ollenkaan. Mut mulla on vähän ehkä semmonen yleinen käsitys, että äijien kanssa seksiin ja seksuaalisuuteen, niihin liittyvistä asioista on tosi vaikea puhua. Tai sit se on vähintäänkin semmonen pintaraapasu, eikä mennä asiaa sen syvemmälle, vaikka ehkä olisi ihan hyvä. Mutta nyt puhutaan tästäkin aiheesta. Mä haluan vielä painottaa sitä, että seksiä ja tapoja harrastaa seksiä on niin monenlaisia. Tällä videolla mä jaan kuitenkin asioita mun omasta näkökulmasta, omia kokemuksia. Mä kysyin myös IG:ssä teiltä anonyyminä kommelluksia ja kokemuksia, mitä teille on käynyt. Niitä juttuja, mitkä pitää tehdä valveilla yöllä. Niitä juttuja, mitkä aina palaa mieleen. Kondomien ostaminen junnumpana oli ihan hiton jännittävää. Nykyään ei ehkä tuu samanlaista adrenaliiniryöppöä kuin pienempänä, mutta onhan silti semmoinen pieni statementti, kun heittää sen paketin siihen kassaihnalle. Mä oon myös kuullut tarinoita siitä, kuinka niitä kondomipaketteja piilotellaan kassalla ja ostetaan samalla jotain muuta. Ikinä ei voi vaan ostaa yhtä pakettia kondomeja, pitää ostaa jotain aikuisten juttuja. Esimerkiksi uusin Suomen Kuvalehti, kilo perunoita ja hehkulamppu. Kortsut on ihan perusostos kaupassa, mutta silti jostain syystä itse aina säikähän sitä yllättävää löydöstä ja on pari kertaa ihan yliliioitellut nopeasti heittänyt ne kortsut eteenpäin. Älkää piilottako niitä please minnekään. Siinä kuulitte suoraan kassatyöntekijältä, älkää piilotelko kondomeja. Mun oudoin kombo on ehkä paketti kondomeja, litra jäätelöä ja pullo liukkaria. Kaiken lisäksi tää myyjä unohti skannata ne kondomit ja mä jouduin sanomaan, että hei anteeksi, sult unohtu toi. Ja mä olin niin humiliated, olinkohan mä jotain 14 vai 13. Litra jäätelöä ja liukkaria. Toi voisi olla jonkun biisin laini. Kerran tapaili yhtä 5 vuotta vanhempaa jätkää ja oltiin siirtymässä hommailemaan sitä kaikkein kauneinta, mutta kun kysyin, että onko sillä kortsuja, niin sanoi, että ei ole, koska sen mielestä niitä on vaivaannuttava ostaa. Kyllä sinä väkisinkin ajattelee, että mitä se kassamyyjä kelaa. Niin, mitä sä kelaat silloin, kun joku tuli ostamaan kondomeja? No en mä mitenkään niinku ihmeemmin pistänyt sitä merkille. Mutta kyllä mä muistan yhden storin. Oli semmoinen nuorempi kundi, joka tuli ostaa kortsui ja lonkeroa. Sitten viikon päästä, tai itse asiassa kuukauden päästä, se tuli jonkun muijankaan ostaa ruokaa sinne. Ja mä mietin, eikä, mä paritin nämä tyypit. Se oli mun ansiota, kun mä olin myynyt sille jäbälle ne kortsut ja lonkerot. Että se oli löytänyt rakkauden. Ostettiin tyttöystävän kanssa 6 suklaapatukkaa ja paketti kumeja. Kassalla patukoita piipatessaan keski-ikäinen myyjä tokaisi iloisesti. Taitaa olla herkkupäivä tänään. Sitten myyjä huomaa kortsut ja ilmevaihtuu kiusalliseen hämmästyneisyyteen. Pakko jakaa myös yksi omakohtainen kokemus liittyen just kortsujen ostoon. No, kerran oli hommat etenemässä siihen pisteeseen, että tavoitteena olisi lähteä vähän jyystämään. Ja sit mä huomaan, että mulla on yksi kondoomi. No, mitä mä teen sillä kortsulla? En lähtenyt puhaltelemaan ilmapalloja metsään niin kuin 12-vuotiaana, vaan mä pistin sen väärinpäin. Hyvä minä, pienet meikälle. Ja sitten ei auttanut muu kuin juosta niin sanotusti juhlakunnossa lähimpään kauppaan ostamaan pakettikondomeja. Se oli ehkä semmonen pieni mood kill, että venää mä käyn nopea kaupassa, mä tuun ihan just. Pun intended. Seuraavaksi mun tulee mieleen semmonen juttu, mitä mä oon vähän miettinyt. Mä kaipaisin tähän käytännön vinkkejä muilta. Ihan semmonen homma, että mihinkä se kondomi pistetään piiloon ennen kuin hommat äityy vakavaksi. Silleen, että sen pystyy sit helposti ottaa sieltä. Kyllähän mä nyt siis tiedän, että mitenkä hommat hoituu, mutta tavallaan olisi kiva tietää, että miten muut sen hoitaa. Okei, tää kuulostaa vähän oudolta, mutta tässä on hyvä esimerkki. Kaikkihan me tiedetään, miten perse pyyhitään, mutta tiedetäänkö me, että tehdäänkö me se jotenkin eri tavalla kuin muut? Miten sä pyyhit sun persees? Semmoisella kierrelaukauksella. Kuinka niin? Nyt kaikki nykypäivän aamorit ja kortsun piilottelijat, heittäkää parhaat vinkit kommentteihin. Ex-poikaystävällä oli tapana puhaltaa kortsuun ilmaa tarkistaakseen, ettei siihen aktin aikana tullut reikiä. No kerran sitten hän koitti päästää varovasti ilmat pois suht täyteen puhaltusta kortongista. Kävi sellainen hauska ilmapalloefekti, missä kumin sisältö pärähti hänen kasvoilleen. Mä en oo kuullutkaan, että joku tekee tolleen. Myös sitä mä oon miettinyt, että mitenkä sä otat sen asian esille, että nyt olisi kiva niin kuin
jyystää, noida, panna, kuksia, harrastaa vaakamamboa. Sanot sä vaan kumppanille suoraan, että nyt naidaa. Et ehkä noin suoraan sano sitä, mutta toisaalta jos on seurustellut pitkään, niin toikin voi olla erittäin toimiva tapa. Et silleen, what up? Ehkä se pelkkä kondoomin esille ottaminen voi herättää sen keskustelun. Ei ehkä ihan tolleen. Ei näin. Ei ehkä tolleenkaan. No, jotain tuolta väliltä. Kyllä mun mielestä on vaikeaa aloittaa keskustelua, etenkin uuden kumppanin kanssa. Sitä vaan olettaa, että okei, annetaan näiden asioiden mennä omalla painollaan, ehkä tää tästä jotenkin lutviutuu, ehkä tää menee niinku leffoissa. Se harvoin menee niinku leffoissa. Kun ei tosiaan tiedä, että mistä toinen tykkää, ja ehkä paras tapa selvittää, mistä toinen tykkää, on se, että puhuu. Yhden illan seksikumppanilta lähti leuka sijoiltaan kesken suuseksin, ja piti lähteä yöllä päivystykseen kesken kaiken. Oi ei. Oltiin tyttöystävän kanssa sängyssä, ja se tyttöystävän sänky hajosi. Oli vähän seliteltävä myöhemmin, mutta onneksi ei ollut hänen vanhempia kotona just silloin. Toi on kyllä paha. Mitä sä voit sanoa tossa tilanteessa muuta kuin, että no, me tehtiin sitä itseään, ja nyt kävi näin. Temmellyksessä vahingossa huomaamattani osuin polvella sen pojan palleihin, ja vissiin sattui aika paljon. Oli nimittäin lopetettava hommat, ja näin kun se kurkisteli pallejaan salamavalolla vielä seuraavanakin aamuna. Ei olla sen jälkeen juteltu mitään. Sen mä voin sanoa, että se kyllä tuntuu pitkään, jos tulee isku niin kuin tohon jalkoväliin. Mäkin olen säkittänyt itseni pyörän tankoon ja moneen muuhunkin asiaan. Säätö harrasti ekaa kertaa seksiä samaa sukupuolta olevan minä kanssa ja onnistun tiputtaa hänet sängyltä suoraan metallisen säilytyslaatikon päälle, jolloin hän sai melko graafisen haavan perseeseen ja mursi häntä luunsa. Onneksi ei kuulemma traumatisoitunut tästä ja naurettiin kyllä sen jälkeen, kun saatiin haavat paikattua, mutta olin snadisti ahistunut, koska kyseessä oli kuitenkin hänen eka kerta. Mä muistan oman ekan kertani, siis pyöräilin pitkin kaupunkia silleen, että oh my god, mä olin niin haipeis, mua jännitti, mua pelotti, eikä siitä sitten mitään tullut. Paitsi mä tulin. Älkää ottako liikaa ressiä ekasta kerrasta. Päätettiin mennä harrastamaan tönköntsiä. Kova sana. Auton konepellille. Siinä sitten aikansa, kun oltiin vedetty intiimiä hetkiä välähtää auton valot ja otettiin varmaan kirjaimellisesti peuroilta ajovaloissa. Äkkiä auto ja hiton kauas kyseiseltä parkkipaikalta naamat punaisena ja seuraavana päivänä menin sinne taas ostoksille. Tajusin, että siellähän on valvontakamerat ja naamat ikustaneet tämän kaiken. Ehkä oma mielenkiintoisin paikka, missä mä olen jyystänyt, on kylpylä. En kerro mikä kylpylä, mutta... Tämän pikkusisko pamahti kesken lennelleikkien huoneeseen ja kysyi... Onko sulla 20 seteliä? Sieltä vaan pulappaa pikkusisko heittämään, että nice, pystytkö lainaa parikymppiä? Poikaystävä kertoi haaveilevansa saamassa päätä suihkussa. Hänen fantasioinnistaan innostuneena halusin ryhtyä hommiin ASAP. Nautimme toisistamme kaikessa rauhassa, kunnes hänen äitinsä koputti kylpyhuoneen ovea ja komensi tuimasti meitä, pitämään vähemmän ääntä, kun hän lajittelee pyykkejä viereisessä huoneessa. Seuraavana päivänä en mennyt perheen vappulounaalle. Äiti tuli huoneeseeni ja hän huomaa patterin päällä käsirasvan, ottaa sen sieltä ja samalla sekunnilla tajun, että liukkari oli jäänyt sinne edellisillalta. Lukee, mitä purkissa lukee, katsoo suoraan minua, kääntää katseen poikaystävääni ja heittää liukuvoiteen sängylle sanomatta sanaakaan. Wow. Anoppikokilas löysi siivotessa poikaystävän huonetta käytettyä kortsuja roskiksesta ja paniikissa istutti meidät alas ja sanoi, että ollaan liian nuoria tämmöiseen. Sitten soitti mun äidille paniikissa ja äiti nauroi, että ei ole niin kummallista. Kiusallisin keskustelu, johon on ikinä kenenkään aikuisen kanssa joutunut, kun se kyseli, että onko meillä ehkäisy kunnossa. Se on ihan kiva, että vanhemmat ja muut sukulaiset huolehtii, mutta pitää myöntää, että onhan ne vähän vaikeita keskusteluja ehkä vanhempien kanssa käydä. Kortsu jäi sisällä, ei kumpikaan löytänyt sitä. Pari päivän päästä kyseinen muovipussi päätti vihdoin tulla ulos ja huokasin ehkä syvimpään koskaan. Äiti soitti mulle FaceTime-puhelua kesken kaiken ja kun yritin hylätä puhelua laittaa puhelimen äänettömällä, vastasin vahingossa. Siis ton takia puhelin äänettömälle tai jotain. Mulla jäi sormus sen mimmin sisälle. Enkä mä edes tajunnut, vaan se laittoi viestin myöhemmin, että oli kolissut pönttöön. En mä kehannut sanoa, että voiks pestää, että mä tuun hakee sen, vaan vastasin, että saat pitää. Suosittelen itse kyllä ottamaan ehkä ihan kaikki kellot ynnä muut pois käsistä. Petikaveri sylkäs seksin loputtua mun mahalle. Onks toi vähän niinku se leijonakuningas juttu, että piirretään otsaan hommien jälkeen? Simba! Poikaystäväni söi minua antaamuksella, yhtäkkiä Spotifys tulee Sicko Mode Skrillex Remix. Aloin tärisemään nautinnosta ihan hallitsemattomasti biitin tahtia samaan aikaan alkoi naurattaa niin maan perkeleesti se biisi. Mä en ikinä pystyis kuuntelemaan musiikkiin samalla, ellei mä halua sitten harhauttaa naapureita pistämällä musiikit täysille, jos se tulee kysymään, että mitäs täällä tehdään, niin mä voin sanoa, että hei, täällä on vaan kotibileet. Mut kyllä mä oikeesti mietin siis sitä, että mitä jos naapurit kuulee? Ihan varmasti ne kuulee. Ehkä tää on yksi syy, miksi mä haluaisin omakotitalon tai kämpän, missä jo ollinkaan heidän naapureita. Näitä vastauksia tuli yli 100. Kiitos tosi paljon kaikille. Ja olihan tääkin aika lailla vaan pintaraapassa, mutta kyllä mun silti on nyt vähän vapautuneempi olo. RFSU teki tämmösen tutkimuksen, jonka mukaan yli 50% 16-35-vuotiaista haluaisi pystyä kommunikoimaan seksistä avoimemmin. Ja 37% tuntee, että heidän pitäisi kehittää kykyään kommunikoida seksistä. Helpottaisi varmasti meitä kaikkia, jos pystyisi keskustelemaan avoimemmin vaikkapa friendien kanssa tai vähintäänkin se oman kumppanin kanssa. Esimerkiksi monen saattaa olla suorituspaineita. Mitä jos sitä ekaa kertaa on vielä ollut. Voisin kertoa tässä jonkun nolan kommelluksen, jos mulla olisi edes kokemuksia. Neitsyönä siis mennään. Vaivaannuttavaa se, että oli 20-vuotias nainen, enkä vieläkään saanut seksiä. On mielestäni ihan kivan näköinen ja oloinen ihminen, mutta ei vaan ikinä ole ollut ketään.
voiko kukaan samaistua? Missä iässä raja menee, että on outoa, jos on neitsyt? Tämä on semmoinen juttu, missä ei ole mitään tiettyä ikää, milloin se neitsyys tai poikuus pitää menettää. Ja jopa toi termi, että menettää neitsyys, on jotenkin vähän negatiivinen jopa. Ja kyllähän se oli yläasteella vähän toksista, kun puhuttiin silleen, että et sä oon vielä päässyt paneehän, oot se neitsyt, mitä? Toi on ihan bullshittia ja luo ihan turhia paineet jengille. Ja sitten on myös ihmisiä, joita ei vaan kiinnosta seksi. Tai mikään semmonen. Ja sekin on täysin fine. RFSun sivuilla on tämmönen lyhäri, jossa pystyy seuraamaan molempien ihmisten näkökulmaa. Siitä, miten ne ajattelee, millaisia paineita niillä on. Semmoisia juttuja, joihin varmasti moni voi samaistua. Se oli mun mielestä tosi vaikuttava lyhäri, vaikka edelleen mulle on vähän vaikeaa katsoa intiimejä kohtauksia eri sarjoissa ja leffoissa. Ja se, mitä mä haluan tähän loppuun sanoa, on se, että oikeasti paras tapa saada turvallisempia ja parempia kokemuksia on dialogi. Se tarkoittaa sitä, että sun pitää asettaa itsesi haavoittuvaiseksi. Ja se on vähän vaikeeta. I get it. Seksistä ei tarvitse kailatella kaikille kaduilla, mutta sitä ei pidä myöskään pitää semmoisena tabuna, josta ei vaan koskaan puhuta. Niin kuin tämän kampanjankin slogan menee, puhu, niin saat parempaa seksiä. Kiitoksia paljon videon katsomisesta. Deskistä löytyy toi lyhäri ja RFSun sivut. Kiitoksia myös kaikille, ketkä pisti mulle viestiä tähän videoon liittyen. Oli tosi suuri apu. Voidaan lopettaa tää mun video tähän lemppariviestiin, minkä mä sain. Olin kauan sitten säädön kanssa sen luona. Lähin heittää kondomia roskiin, mutta matkalla leikin sillä kissan kanssa, kunnes plöts kondomi puhkes. Kissa juoksi makkariin ja sieltä kuuluu, miksi sun mällit on mun kissan naamalla? Nähdään hei seuraavalla videolla, se on nytten moi moi. Mä katsoin sitä Mad Venturesiin, niin yhdessä jaksossa niin se tunnaa veti sieltä jalkojen välistä. Niin mä olin heti, että okei, onks tää se way to go? Joo, pitää varmaan kokeilla.